Kiitos ja tervetuloa kaikki. Tosiaankin meillä on erittäin hienot esiintyjät täällä, minua lukuun ottamatta tai minä mukaan lukien. Tosiaankin olen Pasi Moisio, vedän täällä sosiaalipolitiikan tutkimusyksikköä THL:ssä ja olen myös mukana tässä TITA STN-konsortiossa, joka mainittiin tässä, eli niukkuus tai Mikko Niemelän Turun vetämää konsortiota, eli niukkuus, eriarvoisuus niukkuuden aikana. Okei, okay, no niin. No, mutta mä sanoin sen suomeksi ja kuten huomasitte, joudun vähän takelemaan. Mä pidän nyt avausesityksen ja yritän linkata tätä asumiskysymystä tähän sosiaalipolitiikan vaihtoehtoja seminaarisarjaan, mitä tässä on pidetty. Ja mä olen ottanut erään usein kuulun sanani tai muistutuksen, että asuminen on myös sosiaalipoliittinen kysymys. Ja sen taustallahan on, ihan, jos mennään ihan alkujuuriin, niin sieltä Beveridgein raportista vuodet 1942 löytyy jo tämä hyvinvoinnin viisi suurta vihollista ja mitä varten hyvinvointivaltio ja sen keinot aikoinaan rakennettiin ja haluttiin. Ja Beveridge listasi viisi suurta vihollista ja ensimmäinen niistä oli sairaus ja tähän valtion, julkisen vallan, hyvinvointivaltion tulisi vastata sairausvakuutuksella. Jos nuo käsitteet vähän kaskahtaa vanhalta ja itsestäänselvyyksiltä, niin täytyy muistaa, että tuo vuosiluku oli tosiaankin 42, eli tämä oli toisen maailmansodan aikaista maailmaa Englannissa. Eli sairaus, ja siihen vastataan sairausvakuutuksella. Toinen oli puute, tai oikeastaan materiaalinen puute, köyhyys, ja siihen vastataan, tulisi julkisen vallan vastata sosiaaliturvalla, tai toimeentuloturvalla laajemmin. Kolmas oli joutilaisuus, mikä varmaan tänä päivänä on pitkäaikaistyöttömyys tai syrjäytyminen ehkä paremminkin. Ja siihen katsottiin, että esitettiin Beveridgein raportissa aktiivista työllisyyspolitiikkaa tai täystyöllisyyteen tähtäävää työvoimapolitiikkaa, jos yleisesti katsotaan. Eli tämä täystyöllisyys on ollut jo näin iso osa jo silloin vuonna 1942, jolloin me ehkä nyt mielletään, että työttömyys ei nyt ollut ehkä niin päivänpoltto. Tietämättömyys oli neljäs suuri vihollinen, ja sitä vastaamaan haluttiin koulutus. No, itse asiassa Beveridge puhui oppivelvollisuudesta, mutta mä nyt sen päivitin nyt ehkä hieman omin luvin tähän koulutukseen ylipäänsä. Eli Beveridge ja niin kuin ensimmäiset askeleet sosiaalipolitiikkaan, niin katso myös koulutuspolitiikan olevan yksi keskeinen elementti sosiaalipolitiikassa ja hyvinvointivaltiolla. Ja sitten viimeisenä on kurjuus. Ja eli ennen kaikkea asuinalueiden kurjuus, koska jo Beveridgein aikoina kurjuus ja tiettyjen asuinalueiden heikko elintaso ja asuntojen kurja kunto herätti paljon keskustelua. Ja hän otti tosiaankin, tai he ottivat tässä raportissa viidenneksi viholliseksi kurjuuden, johon pitäisi asuntopolitiikalla ja vastaavilla vastata. Eli tämä tarkoittaa, tai tämän pienen historiallisen johdatuksen tarkoitus oli muistuttaa se, että asuminen ja asuntopolitiikka on ollut sosiaalipolitiikan yksiöistä tai keskiössä jo ihan alusta lähtien. Se aina välillä tuntuu unohtuvan, mutta se on siellä mukana. Ja millä nyt sitten asuntoihin ja ylipäänsä sosiaalipolitiikalla voidaan vaikuttaa ja keinoihin, niin tämäkin on vähän itsestäänselvyys, mutta hyvä aina muistaa. Ja itse asiassa meidän esiintyjät, jotka esittelee asuntopolitiikan ongelmakohtia ja niihin ratkaisukeinoja, niin he myös näyttävät, mä huomasin, että kaikki nämä kolme keinoa tulee siellä katsottuna. Eli meillä puhutaan tulonsiirroista, joka tarkoittaa asuntopolitiikassa nyt ehkä asumistukea ja jonkun verran toimeentulotukea suoraan, mutta ehkä nyt kokonaisuudessaan perusturvaa ja tulonsiirtoa laajemminkin. Verotus on myös täällä mukana meillä, eli asuntolainojen korkovähennykset, etc. Eli tämä tulonsiirrot tulee kaikissa, tai tämän päivän esityksessä tulee kaikki tulonsiirrot esiteltyjä, kun keskustellaan asuntopoliittisesta keinosta. Palvelut. No, tämä onkin sitten hyvin laaja juttu, mutta meillä puhutaan sosiaalista vuokra-asuntotuotannosta ja vastaavasta, mitkä voidaan tietyllä tapaa mieltää, jos se ne tulkisi palveluksi, niin ainakin subventoiduksi palveluksi. Ja viimeisenä on sitten sääntely. Eli niin kuten tiedätte, asuntorakentaminen ja vuokra-asuntorakentaminen vastaavaan on hyvin moninaisesti säänneltyä, ja siitäkin meillä on tänään keskustelua.
Eli asuntopolitiikka sosiaalipoliittisena kysymyksenä on hyvin laaja ja se kattaa kaikki nämä perinteiset keinot, mitä meillä on. Ja nyt mä näytän pari kalvoa myös, mitä konkreettisesti tarkoittaa sitä, että asuminen on keskeinen osa sosiaalipolitiikkaa. Asuminen on, no kohtalon kysymys, toi on ehkä vähän liian raflaava, mutta iso kysymys sosiaaliturvan uudistamiselle. Koska sosiaaliturvan yksinkertaistaminen esimerkiksi perustuloksi tai negatiiviseksi tuloveroksi tai universal creditiksi tai mitä ikinä haluukaan nimetä siksi, niin se olisi paljon paljon helpompaa, jos meillä olisi kaikilla samat asumistulot tai asuminen olisi ilmasta. Tämä ihan siitä, että pienituloisilla 40-50% tuloistahan menee siihen asumiseen, niin se on jo yksi. Mutta siinä on myös muita tekijöitä. Meillä tulee tämä omistusasuminen versus vuokralla asuminen. Ja siihen tulee tämä laskelmallinen asuntotulokysymys, ja mistä meilläkin on esiintyjä tänään puhumassa. Eli kysymys siitä, että kun asuu velattomassa omistusasunnossa, niin sinä saat siitä laskennallista alan korkotuloa, pääomatuloa jo asumalla siinä talossa. Miten se pitäisi huomioida sosiaaliturvassa? Ja sitten asuntovarallisuutena, mistä meillä on myöskin esitys tänään. Ja tästä tulee taas sosiaalipoliittisiin kysymyksiin vaatimusten realisoimisesta esimerkiksi tarveharkinnassa. Monet meidän sosiaaliturvan muut järjestelmät lähtee siitä, että tuetaan niitä, jotka ei muuten tule toimeen. Niin silloin tulee kysymys, että mitä tapahtuu omaisuuserälle, joka on oma koti. Ja tämä on hyvin, hyvin iso kysymys myöskin. Tässä pari kuvaa ja sitten päästään esiintyjät vauhtiin. Eli mitä tarkoittaa nyt sanonta, että asuminen on kohtalon kysymys sosiaaliturvan uudistamiselle. Ja se olisi paljon helpompaa se uudistaminen ilman asumisen huomioista, jos kaikilla olisi sama asumismenot tai niitä olisi ollenkaan. Tässä on eläkeläisen perusturvan taso. Ja kuten näette, niin käytännössä eläkeläisen perusturvan taso näin laskennallisen esimerkkinä laskelmina, niin ihan sama asuu kuin omistusasunnossa, pääkaupunkiseudulla vuokralla, tai vuokralla keskisuudessa kaupungissa tai vuokralla pienessä kunnassa, niin sen viimeisen perusturvan tason määrää asumistuki, eläkkeensaajan asumistuki. Eli tuossa on vuokra pieni kaupunki, keskisuuri kaupunki, pääkaupunkiseutu ja omistusasunto. Tilanne muuttuu vielä enemmän monimutkaiseksi, jos otetaan työttömän perusturva. Se määrittää asumistuen lisäksi toimeentulotuki, joka itse asiassa toimii käytännössä asumistuen pienenä jatkeena tässä tapauksessa. Ainoastaan omistusasunnossa asuvan työmarkkinatukea tai peruspäivärahaa saavan, niin sen perusturvan taso nyt tulee se yleisemmän asumistuen kautta. Siihen tulee pieni siivu yleistä asumistukea. Mutta sitten jos me mennään vuokralla asuviin, niin me nähdään, että pienessäkin kunnassa asuva, ja nämä on kohtuullisia vuokria, nämä on itse asiassa ihan kuntien omien vuokra-asuntojen tasoisia, eli hyvin, hyvin niukkoja. Perusturvan riittävyyden arviointiraportista muuten napsattu esimerkkilaskelmat. Niin sielläkin nähdään, että sielläkin toimeentulotuki tulee viimeisenä siivuna ja ennen kaikkea asumistuki tuo sen viimeisen siivun, mitä tulee. Eli tämä kuvio nyt yrittää näyttää sitä, että asuminen on aivan keskiössä, jos me lähdetään esimerkiksi uudistamaan sosiaaliturvaa. Eli point being, että jos me olisi kaikki toi vihreätä vaan, niin sehän voisi olla vaikka perustulo, mutta sitten meidän täytyy miettiä, mitä me tehdään tuolle siniselle ja tuolle punaiselle osalle. Niin, eli mitä on sosiaalipolitiikan vaihtoehdot? Varsinkin kun asuminen sosiaalipoliittisena kysymyksenä on tämä klassinen ilkeä ongelma, eli wicked problem. Siitähän on monia määritelmiä. Ja yksi niistä, mikä sopii asuntopolitiikkaan tai asumiskysymykseen, on tämä yhtä kaiken kattava ratkaisu ei ole, ja ongelmat voidaan ratkaista niin kuin osa ongelmina vain. Mistä on mielestäni hyvä suomenkielinen versio kansansanonta, että niin kuin harakka tervatulla katolla. Eli jos nokka irtoaa, niin häntä tai pyrstö jää kiinni tervaa, ja sitten jos saada pyrstö irti, niin nokka jää. Eli tämä tarkoittaa sitä, että me voidaan ratkaista tiettyjä yksi ongelma, esimerkiksi vaikka kannustinloukut, mutta silloin me törmätään joko kustannuksiin tai kohtuuttomiin sosiaalisiin tilanteisiin. Ja sitten täytyy myös muistaa, että onko korkea vuokrataso niin kuin kaikilla ongelma. Jollekinhan se on itse asiassa ihan hyvä asia. Eli tässä on aina, mistä tavallaan tarkoittaa tämä wicked problem ja vaikka ilkeät ongelmat tarkoittaa sitä, ja kuten niin kuin asuntokysymyksessä on, että yhtä kaiken kattavaa ratkaisua ei ole, mutta me kyllä voidaan löytää ratkaisuja, jotka ratkaisee jonkun puolen sitä ongelmasta, mutta sitten se lyö korville jotain muuta.
viimeistään sitten vaikka VM, jonka menot kasvaa ja ne on veronmaksajat, niin sitten lopulta senkin maksaa, mutta kaiken kaikkiaan. Ja toinen, mikä asumiskysymyksessä on niin kuin ehkä tämmöisen perinteisen sosiaaliturvakysymyksiin, on se, että koska siellä on ne markkinat mukana. Eli siellä on asuntomarkkinat, jotka määräytyy aika pitkälle kysynnän ja tarjonnan ja aivan eri logiikan mukaan kuin sosiaaliturva, mutta se pitäisi jollakin tapaa yhdistää ja ratkaista ja tarkastella samanaikaisesti tämän sosiaaliturvan ja markkinoiden kanssa. Ja tämä tämmöinen duaaliluonne asumiskysymyksessä ja asumistuessa niin tekee asumiskysymyksen ja asuntopoliittisen kysymyksen erittäin tämmöiseksi perinteiseksi ilkeäksi ongelmaksi sosiaalipolitiikassa. Mutta tämän pidemmittä puhetta kiitän tästä johdannosta.